Morjens ja tervetuloa jälleen kerran uuteen ohjelmaan. Tämä on tämmönen komiat kokoelmat, mutta ehkä hieman erilaisella konseptilla. Me ollaan saavuttu tänne Luka Makkosen mestoille ja siis Lukahan on monelle varmaan tuttu, varsinkin tuota harvinaisten VHS ja beta kasettien myyntipalstalta Facebookissa. Eli periaatteessa Lukalla ei sinänsä niin kuin tänään oltu tullut ihasteleen kokoelmaa, mutta tänään me ollaan Juman kautta tultu ihastelemaan jotain aivan muuta. Ja Lukahan tässä kohautti sitten vähän viime aikoina tätä suomalaista videoharrastelijakenreä tai tätä porukkaa sillä, että tuotiin ensimmäistä kertaa videokeräilijöiden silmien, ahnaiden silmien alle tämmönen kauan hakusessa ollut tämmönen kansipaperi. Nyt se on viimeinkin totta, elikäs kylmäverinen peto on löytynyt. Mistä siis on kyse? Eiköhän kannata katsella ohjelmaa ja tutustua. Morjesta! No niin, morjens, kiva, että sain tulla tänne kylään ja uuteen kämppään. Ei, uuden kämppään. Viime kuvaukset tuli. Joo. Panse. Joo, viimeinen. Mikäs se viimeinen oli, mitä me kuvattiin? Se oli se, kun vedettiin siitä, kun mä ostin sen Kalevan ison satsin. Niin oli. Sieltä löytyi niitä. Joo. Pari tuhatta kasettia. Niin, missä säkin kävit ennen mua. Joo, joo. Niin sieltä ostin ne ja sieltähän löytyi vaikka mitä. Joo. Niin, joo, sehän taisi olla muuten live-lähetys, kun me juotiin sitä viskiä, mikä ei maistu ihan linnunmaidolta, mutta ei se nyt ihan ollutkaan sitä. Mutta hei, tämähän on muitakin henkilöitä. Hei, tule sieltä ruudun ääreen, eli ui, täällähän on naiskaunetta ruutuun, eli Emmi on saapunut kuviin, eli kerros nyt vähän, Emmi, kuka sinä olet ja mitä sinä teet tässä videossa? Ja hei, by the way, hei, kiitos. Kiitos rinksuista. Tässä oli, mitäs tässä oli? Motorhead-viskiä. Ui. Mutta joo, ole hyvä. Joo, elikkä mä oon tässä nyt Lukan vaimona. No niin, onneksi olkoon. Kiitos. Mukana auttelemassa tässä niin kasettihommassa. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? Hoidan tätä lähetystä ja paketointia ja... Okei, ja ymmärtääkseni on paljon työtä. On paljon työtä. No niin, ai saakeli, siis se on kyllä niin hyvä, koska just tässä matkalla puhuttiin tuossa, kun tultiin tänne, että niin kuin saakeli, että siihen menee paljon aikaa. Ja joo, niin kuin, niin on. Siis siinä on hirveä homma, kun paketoi, mutta siis mä oon tosi iloinen, että olet saanut tämmöisen apulaisen tähän hommaan. Ja, joo, se, että nyt homma toimii paremmin. Nimenomaan. Ja jos ei se nyt kauhean pahalta edes tunnu, niin siis hei, tämähän on aivan mahtavaa. Hei, mikä sun suosikki Vilmiso? Ootko kattonut kaikki Star-videot? En ole niitä kerännyt katsoa. Tähän mennessä varmaan toi Shutteri. Mikä se oli Shutteri? Shutteri. Se on se vähän samanlainen kuin Kauna. Se japanilainen kauleffa, missä se valokuvaa ja missä niin se istuu uusi täällä. Joo. Joo. Okei. Okay. Se on meillä Blu-rayllä, niin All right. Se on kyllä kova leffa. Joo, mutta hei, mennään tsiikailemaan vähän, että minkälainen Lukan videotehdas täällä on sitten. Että mitä täältä on saatavilla ja mitä sinun tekisi ehkä mieli? No niin, kerros nyt vähän, mikä tämä homman nimi on tässä? No kun ei ole tilaa enempää, niin säilytään nyt tällä hetkellä näitä tässä. Ja hei, mä kuulin, että teillä on niinku myös vaatehuone tässä. No joo, täällä on sitten taas vaatehuone, jossa... Ei tai saa. Tai vaatekaapissa. Ai. Lisää. Vaalea, kuuma ja kaikennäköistä muuta. Mitäs, Emmi, olet mieltä tästä vaatekaapista? Olis se kiva saada vaatteitakin sinne, mutta... Ei, fuck that fucking shit, man. Siis onhan täällä... No, siis... No ei se nyt mikään herkku on, mutta siis Master Blaster, niin sitä Viklundi... Ei se kyllä kauheasti näy. Viklundi myy sitä vähän vajaa 50. Ei Master Blaster liiku kyllä. Niin se on tossa... Siinä on Master Blaster ja Onko Eminen Master Blaster? En oo.
Nää oli itse asiassa, mitkä mua vähän niinku kiinnosti. Missähän ne on? Ne lasten leffa, ne video, ei, nehän meni kaupaksi jo. Ja Matti sitten, Merimies. Joo, Matti Merimieksiä, niin niitähän me myytiin. Ykkönen ja kakkonen, kun ne oli Karliin. Joo. Mutta sitten taas oli siinä, että mulla on Matti Merimiestä myöskin muuta tuotantoa, mutta niin. Ne ei ole Karlin tuotantoa. Joo. Mutta nehän on myöskin Visa Mäkisen niin kuin, tekeleitä. Niin, täällä on sitten taas tämmöstä. Esimerkiksi tämä. Pekka ja Taikasauva. Tämä on ihan vitun harvinainen. Vaikkakin on näitä lastenleffajuttuja. Lasten paskaa, saatana. Mutta sitten siinä on toista. Pekka ja Nokka. Fix-gallerian. Nokka Intian. Kun tuonne elitisti galleria, mihin Tero on laittanut juttua näistä, niin oliko se tää jompikumpi näistä? Ne. Niin pitäisi olla aika harvinainen. Mutta se, että mutta onko se on ostajia niin, tai siis se ei ole mitään muuta. Mun mielestä Videorama on semmoinen, se on hyvin harvoit, joka ostaa. Ja niin kuin siis se just, että meneekö ne kauhean kallalla, niin harvoin kyllä on mennyt. Sen takia mä pidän niin kuin mieluummin nää itellä. Koska tuolla on kaikkea tuhannesti petkutettu ja kaikkea muuta. Mutta ei sinne mitään. Niin, mutta niin kuin vielä katsoin tässä, että niin kuin nämä kaikki on varmaan lähössä. Eli jos sä näet sieltä jotain, niin hei, kaikki on lähdössä. Muistakaa se Arion. Arian. Airain. Niin, tää on hyvä uutanetti kanava kyllä siihen. Joo, ja tossa sitten on toisen lisän. Niin, se kuvattiin jo, että siis se, että niinku, että vaatekaappiossa ei ole oikeesti vaatteita. Ja hei, I like it. Joo, ja varastoja on sitten. Ja ensi lauantaina on tulossa 700 kasettia lisää. Ja ne on sitten hyvää. Ai että mikä mies. Nonni, ai. Mitäs tässä on? Hendrixiä. Siniä. Siniä Hendrixiä. Sitten vähän laimennettuna. Ui. Kyllä se meinaa, kun penkoo noita videokasetteja, ne on hyvä juoda vähän janojuomaa välissä. Kyllä, aivan. Suunta kuiva. Mutta oikeastaan jokaisessa lähetyksessä pitää olla joku juoma. Että Totta kai. Ei näitä kuivin sun pysty tekemään. Ei kukaan järjellinen ihminen sitä käy läpi. Mutta oikeastaan se oli se pääasia, mikä on vielä näkemättä. Eli mitä tänne tulin sinua haastattelemaan ja kuvaamaan, niin siis, kerrotko tästä viimeaikaisesta löydöstä, mikä sulla tuli sitten, minkä kohautti video maailmaa? Tämä, mihin nyt sitten lopussa päädytään. Eli esimerkiksi tämän löytyminen. Niin. No joo, siis elikkä niinhän se oli, että mä oon ollut Akke Seliniin yhteydessä jo jonkin aikaa. Eli hän on Markus Selini. Markus Selinin pikkuveli. Pikkuveli. Ja se on mulle tuttu ollut jonkin aikaa, ja nyt sitten Akke laittoi mulle viestiä, se soitti mulle, että nyt olisi löytynyt jotain, mistä sä voisit olla kiinnostunut. Okei, ja sitten? Ja mähän sitten juttelin sen kanssa puhelimessa, että mitä se kaikkea siellä on ja tällainen, ja Akke sitten kertoi, mitä siellä olisi tarjolla ja tällainen, niin ja lähetti mulle sitten tekstiviesti jutussa valokuvia muutamia, ja sitten mä keskustelin Emmin kanssa siitä, että lähettäisikö käymään pikku keikka tuolla. Joo. Akke,
Akke Selinin tota, luona kylässä ja se kutsui meidät sinne sitten ja mentiin käymään siellä ja sieltä löytyi sitten, voin sanoa, aikas lailla vähän kaikenlaista. Okei, no niin, näytäs nyt sitten vähän, että mitä sieltä on tullut sitten. No esimerkiksi tämä. Juman kautta, Magnum Video Dealer, tämmönen valokyltti, ja siis sanoitko sä, että tää oli käyttämätön? Joo, se on ihan siis tehtaan paketissa, mulla on siihen on se tehtaan paketin laatikko, niin. Ja tota, se on täysin käyttämätön, että nyt se on tähän, mä kokeilin, kun mä toin sen himaan, niin tota, kokeilin, että se toimii, ja nyt sitten laitettiin valot päälle taas, taas tota ihan tätä lähetystä varten. Joo. Ja tota, tostahan saa valot pois, niin, niin tota, otatko sieltä? Eli ton näköinen se on ilman valoja. Ja se näyttää silloinkin jo ihan perhana hyvältä. Mm. Ja laittaa valot vaan takaisin, niin. Ja sitten se, että tämän saa tota, siis tää pysyy ihan täysin pystyssä niin kuin pöydällä. Ja sitten tuossa on reijät, tehtaalta reijät, mistä sen saa seinään, ja sitten täällä ylhäällä on reijät myöskin, että sen saa vaikka narulla tai ketjulla roikkumaan ilmasta. Joo. Se on tosi monikäyttöinen. Joo. Ja Selini sanoi mulle, että tota, noita ei pitäisi enää olla enempää jäljellä kuin toi ainoa. Et niitä oli sillä monia kappaleita, tai monia, mutta kumminkin niin, ja niistä meni nuo kuvaputket, ja meni rikki jotenkin, niin ne on kaikki viety kuulemaan roskikseen ja näin edespäin. Että tää nyt pitäisi olla. Eli tämmönen. Varmaan en oo, totta kai noita jollain voi olla, mutta tota, mut kun noita ei myyty kenellekään, niin. Vaan se oli pelkästään Magnum dealereille. Ainakin niinku tiettävästi ainoa olemassa tiettävästi oleva kauppa. Tiettävästi ainoa, joo. Tota, niin tässä nyt varmasti moni katseli ja miettii samaa kuin minäkin, himokkainen ajatuksine, eli onko tämä tulossa kenties joskus huutonettiin myyntäväksi? Voi olla. Oi. Mutta se on vielä epävarma. Me ollaan Emmin kanssa puhuttu, että kyllä me haluttaisiin toi pitää myöskin itsellä. Mutta tota, Emmi on vaatinut, että kyllä tämä Magnum Video Dealeri kyltti on oltava. Mutta katsotaan, että ihan nyt lähiaikoina ei nyt välttämättä ainakaan, mutta tota, täytyy vähän miettiä. Joo. Toi on oikeasti vaan niin perkeleen hieno. Se on kyllä aika siisti. Siis kyllä kelpaisi meitsillekin kyllä. Ihan se varma. On sun vittu videoluolassa, niin se olisi kyllä niin makeen näköinen. Oi. Niin kun tänään kävin Villen luona ennen kuin tultiin tänne, niin voi, toi näyttäisi siellä seinällä tai millä tahansa hyllyllä, niin näyttäisi niin hyvältä. Ei sun tarvi myydä tätä muuta. Mutta hei, mitä muuta löytyi sitten? Tota, no niin, eikö sulla ollut tuossa? No joo, siis sitten tota, aletaan näistä pikkutuotteista, niin. Kaikenlaista tämmöistä. No siinä on esimerkiksi Akke Selinin Videogram Oy. Tota, käyntikortti ja tämmöinen oikein, ja sitten kaikkea näitä pikkusälää, mutta nämä nyt on tämmöistä. Tämmöstä sitten tämmösiä stanssattuja. Okay. Stanssattuja tota Magnum videon niin koteloita. Eli siis nämähän on täysin stanssattuja. Joo, eli se on siellä sisään hakattu. Se on sisään, sitä ei saa tota kansipaperia pois tuolta mitenkään. Ja näitä oli useampia vissiin tätä samanlaista vai? Joo, siis mulla on tuolla joka formaatilla löytyy Vigilante. Niin, tuota Vigilanteja. Otetaan ne vielä, katsotaan ne tarkemmin. Ja sitten on tota, täältä kaivetaan, niin siinä on. No niin, kuntalamma. Näin. Niin nää on ne lähivideo tämmösiä brosuureja, missä on eri leffoista. Näitä on sitten erilaisia. Lähivideo on mulle kyllä tuntematon tuttavuus. Tää on varmaan ollut niin kuin, onks tää Nordic-videon ollut tää homma? Ilmeisesti joo. Joo, Nordic-video on taisi ollut. Terminaattori. Kyllä. Joo. Okay. Sitten on Transworldin, tota, Egmontin. Vähän uudempaa ehkä.
Joo, uudempaa. Sitten on, nämä on aivan saatana hienoja mun mielestä kanssa. Näitä on sitten useampia. Ne on tarra siis. Nämä on ihan tarroja. Ai. Isoja tarroja siis oikein. Mutta ei puhuta mistään pikkutarroista. Joo. Niin. Nämä on tosi hienoja. Paljon maksaa. No, katsotaan. Sitten tuota. Siinä on. Oi, sainko mä tämmösen? Oi. No niin, nyt kova setti. Mutta nää nyt, mä otin kaikki esille tosta, mitä mä sieltä sain, että pystyy näyttämään, mutta nämä kansipaperit ei nyt kummosia. Mutta sitten on, tässä on vähän erikoisempi. Tämä on Cannesin filmifestivaaleille tehty jäätävä poltteen ulkomaankielinen vitsi. Versio. Oi vitsi. Eli tämä on Cannesin filmifestivaaleilla ollut se esittely brosure. Eli ne on myynyt tätä leffaa siellä. Joo, tällä on myyty tätä leffaa, missä Markus Selin oli silloin mukana myöskin. Se on ainakin keräily. Joo, siellä se näkyy. Lauri Harjola, ennen kuin aika... Joo, nimenomaan. Ennen kuin Renni muutti nimensä niin. Näissäkin piireissä, niin... Larry Harjola. Joo. Larry Harjola. Joo. Tämmöistä. Ja sitten on tämmöistä lähivideon tilauslista lähetettä, millä tilattiin leffoja. Eli tässä on ilmeisesti Magnum videon filmejä vissiin. Joo, ja videogrammia näyttäisi oleva. Joo. Olisiko siinä Star videokin ehkä? Joo, siellä on, nehän oli vähän niin kuin samassa. Joo. Eli samassa, suomeksi sanottuna näillä on sitten ilmeisesti Vuokraamo on tilannut niin kuin niitä leffoja. Joo, nimenomaan. Joo. Vuokraamo tilasi näiltä maahantuojilta ja näiltä niin... Mä en tiedä, miten se tarkkaan se meni. Tää on siis VTC-videon. Joo. Niin tilassa ne laittoi listaa, mitä ne haluaa, ja lähetti sitten eteenpäin. Joo. Ja mulla on täällä sitten taas noita tehtyjä tilauslistoja. Katsotaan niitä myöhemmin. Joo. Ja tässä on sitten Videotraken niin tilaussopimuslistaa. Ihan, että ne sitten merkattiin näitä. Joo. Siinä on ihan tavallista... tämmöistä raiskaus. Mainosta sitten on Kalsor-videon. Vuokrahinnasto, 3 kuukauden sopimus, 50 kappaletta, 3 kuukautta, 5250 markkaa, 105 markkaa per film. Eli 3 kuukautta vuokraama on saanut niin kuin, joo, vuokrata. Siinä on mielenkiintoista. Tämä on mielenkiintoista tämmöistä videoarkeologiaa kyllä, koska monestihan niin kuin, ei välttämättä tiedetä, mitä ne on maksanut. Ei, siis nimenomaan tämä on aikamoista niin kuin semmoista VHS-alan historiaa, ja näistä ei tiedetä. Niin. Niin kuin sillain, että yleensä on liikesalaisuuksia. Niin, ne on myös liikesalaisuuksia ollut silloin ja näin, niin nyt mä oon saanut käsin. No niin, siinä on vuokra. 200 kappaletta Magnum Video on saanut 18 000 markkaa. Niin. Se on varmaan se sama hinta, mitä se nykyään maksaa. Joo. Sitten kolmoskanavan sopimus, niin siellä on, ja se on Kalsoro. Kasettien kuluttajavuokrahinnat eivät saa olla alle 15 markkaa vuokrauskerta. Okei. Okay. Tää on aika makeeta sillain ollut. Tai siis on hauska tietää näistä, joo, asioista, että miten näitä on niin kun tehty. Onko tässä mitään päivämäärää? Koska jos tää on kolmoskanava, niin me ollaan ajatellaan. No, tuolla ei ole mitään, mutta 1980, niin. 80-lukua jotain. 80-lukua jotain, joo. Mutta tämähän on plankko. Niin, tässä ei ole, sitten, että... ei ole mitään. Mutta tuolla mulla on sitten taas tässä kansiossa niitä... Joo. Siihen päästään kohta. Sitten on... Kalasori, joku tämmönen. Nämä on, näitä tulostuspapereita niin ja tämmöisiä. Sitten tuli jonkin verran noita... Pahvikansia. Nämä on käyttämättömiä, joo. Niin näitä tuli sitten kans kaupassa mukana. Ja sitten näitä. Nämä on jänniä. Joo. Jumalauta, niin... Tyhjiä K16 tarroja. Niin. On ihan tarroja. Joo, siis ne on tarroja. Joo.
Joo. Niin, sieltä tulee tuotetta. Näytäs mitä sitten. Eli siinä on, nämä on kaikki siis tätä Vigilante. Tässä on Peetta. Tuossa on Video 2000 ja tuolla on VHS. Sitten VHS. Ja kaikki on aivan täysin iskemättömiä. Just. Näitä ei ole edes käytetty. Ja nimenomaan stanssatuilla kansilla, että tämä kansipaperi ei saa pois. Että näitä kansia et ole varmaan, Ville, sinäkään nähnyt. En ole nähnyt. Stanssatuilla kansilla. Niin, ja niitähän on tässä vielä tämä toinen. Joo. Toinen. Ja meinaatko pistää tätä huutonettiin saataville? Kyllä se mahdollista on. Hmm. Tai todennäköistä, sanotaan näin. Mutta tässä on kaikki formaatit, mitä Vigilantesta on tehty. Ja kaikki on iskemättömiä. Joo. On siis niin VHS, V2000, Peetta. Niin, tämä on aika hyvä setti. Niin, kyllä sinä mennään kelpaa, jos sattuu tykkäämään Vigilantesta. Teidän muuten kannattaa katsella, kyllä. Ootko nähnyt? Joo, en ole itse asiassa nähnyt edes leffaa. Erittäin hyvä video. Joo, ja Akkeseliin niin kehui tuota leffaa ihan varmasti mulle kanssa. Sanoi, että toi on hyvä. Mutta siis miksi niitä oli, oli neljä kappaletta? Siis, joo, tuokko vielä ne. Neljä beettaa Vigilantesta. Eli siis mä sain sieltä ne kaikki, mitä vaan oli. Siinä on kaikki peettana ja viis oikeastaan. Näissä on sitten päivämäärät on niin 3.84. No niin, siinä. Mukaan se on siellä joku muu päivä. Se on näköjään. Se on 3.3. silloin se on varmaan julkaistu. Joo, koska siis Akkeseliin oli Magnum videolla ja sitten oliko se Star videolla maahantuojana vai miten? Niin. Joo. Niin sen muistaakseni oli. En ole nyt ihan varmaa. Siinä oli niin paljon sitä asiaa Aken kanssa, että mut se on ollut maahantuojana. Joo. Markus Selinin pikkuveli siis. Just. Niin niitä. Sitten on muutama. Sitten sain Akelta vielä niin tarraa. Tässä on Akke Selinin niin Videoruutu Oy. Sen firman tarra. 5554. Puhelinnumero. Joo. Hyvä numero. Mitä se muuta? 45. Joo, sitten siinä on muutama juliste, minkä saan Ja nämä on siis videojulisteita. Näistä varmasti monet on kiinnostuneita kyllä. Jotkut voi olla. Mulla on julisteita aika paljon, mutta eipä niistä ollut kukaan niin hirveän kiinnostunut. Mutta en tiedä, oliko liian kovat hinnat sitten. Mutta ei siinä mitään. Mä en osaa oikein sanoa näitä julisteita. Tää ei ole mulle tää julistemaailma niin tuttua. Niin. Näillähän on kova keräilijäpiiri kyllä. Kyllä, joo. Siinä on sitten puhallus myöskin siellä. Ehkä se voisi olla kiinnostava, jos nämä on semmoisia, tiedätkö, niin nimenomaan videovuokrausjuliste, nyt videolla joku semmoinen. Tämäkin on varmaan niin ihan leffateatterijuliste. Joo, siis nämä on leffateatterijulisteita, koska Akke Selinillä, niin sillähän on oma leffateatteri. Niin, ja hei, sanoitko sä, että tämä? Niin, tuon Akke antoi mulle myös. Niin. Sieltä videovuokraamosta, että se on ihan siellä teatterin seinällä ollut ja siinä on nuo teatterikehykset ja toi painaa, ainakin 20 kiloa. 20 kiloa niin. Painaa toi koko toi paketti. Et siinä on mahtavat raamit ja se on niinku just niitä, mitä käytetään leffateattereissa. Paksut lasit ja mä tykkään tästä kuvasta kanssa, että siinä on niinku naisia varten suunniteltu ja vielä kissan pentu siinä. Niinku. Joo, nimenomaan. varmasti kaikki tyttäret menevät katsomaan tämän. SLT Movie Box. Joo. Näitähän pöllittiin paljon silloin. Se on vissiin joku aikaluukku, tiedätkö, että aikalukko, että se ei enää toimi sitten. Kyllä. Joo. Tai tämän näistä on tehty kaksi eri versioa. Toisessa ei ole aikalukkoa ja toisessa on.
Ja tota, mä nyt en ole ehtinyt selvittää vielä, että onko tässä... Onko kokeillut toimiksi tämä? En ehtinyt tänään. Mun piti se tänään kokeilla, kun mulla meni ton kanssa vähän aikaa ton Petta-nauhrin kanssa. Enemmän aikaa kuin piti, niin mä en ehtinyt tätä sitten kytkeä, mutta kyllä tämän aina avattua sitten saa kumminkin. Mutta siinä on yksi huippu, on kaukosäätimet. Ei joku letku kaukosäätimet. No niin, no, mutta on meinaan pitkä letku. Viimeisintä tekniikkaa Japanin maa. Mikä ihme arabiankielinen teksti tässä? En tiedä arabian. Kyllä yhtään mikä, mutta sitten se, että katoppa mitä siellä on. Noin. Sekaava paljon, NTS, oi, se niin siis, muuten. Siitä löytyy kaikki. Toi on kyllä kova laite. Niin se on, pitääkö se niinku vaihtaa siellä? Ei vaan, se tekee automaattisesti sen. Sieltä on ollut kylmät väreet. Kylmät väreet nauha. Niin. Siinä on väliin. Niin tota, siinä on tosiaan, tää on sen ajan aivan täysin huippulaitteita. Joo, siis tää on, täällä on siis... Joo, siis toi, että se on niin multinorminauhuri, niin se on niin. Tosi kova juttu, sen NTS. Koska mullakin on beta-nauhuri tuolla, niin. Mutta tota, sehän toistaa vaan pala niin. Järjestelmää. Joo, sama juttu. Niin tässä on tosiaan kaikki. Mm. Täällä on kaikki. Et sä voit katsoa vaikka jenkkinauhoja tällä ja näin, niin tää on kyllä semmonen nauhuri. Ja tosta yksi laittokin tonne palstalle, vehoispalstalle, että hänellä oli ollut samanlainen tämmönen ja se oli ollut todella kallis, että tämähän maksanut jotain. Siis mä haluan, nyt jos sä pistät sen myyntiin, niin kyllä se kuule on. Se on kallis laite. No joo, koska siis pelkkää beta-nauhuria myydään 100-150 niin hintaa. Ja kun tää on NTS ja tää on sen ajan huippumalli, niin onhan tää on kova laite. Mutta mä en, kun mulla on beettoja itellä kans ja mulla on noita jenkkibeettoja kans, niin niitä olisi kiva katsella vaan. Että, kun et sä pysty jenkkibeettoja kattelemaan millään. Mä ei oikein. Mulla on... Mikä sulla on? Mä käyn äkkiä hakemaan tossa, niin odotapa siinä. Joo. Mikäs tämä videohulluus, miltä se tuntuu? Kyllä se. Mä en totu siihen pikkuhiljaa. Videohulluus on saapunut. Siinä esimerkiksi niin Daddy's Deadly Darling. Joo. Siinä on, siis toi on Jenkki Peetta. Niin sä et pysty katsomaan normaali Peettalla. Niin kokeilit, että tää toimii ihan hyvin. Joo, mutta mä en saa kuvaa vielä, kun mulla ei ole kaikkia johtoja. Niin, kaikki joo. Että, joo. Kaikkia johtoja ei ole. Niin, mulla on myös pari jenkkipehtaa, että miten oikein näin. Niin, olisi vaan kiva näitä katsella, koska tääkin on semmonen leffa, että tätä ei ole missään Suomen markkinoilla millään ei oo. Formaatilla. Joo. Ja tää on kuulemma aika kova leffa vielä. Ei sano mulla mitään kyllä, mutta tähän on. Jees. No ensin nää vois katsoa näin vaikka. Joo, niin. Eli meillä on Dollar Video Manifesti. Sitten sä voit ite larata niitä. Ja kenenkäs nimi siellä on? Siinä on. Onko se Markus Selin sitten? Joo. Markus Selin. Eli nämä on Markus Selinin tilauslistoja maahantuojalta. Ja joo. Ja tuossa sä oot itse niin vuokraajan pistänyt raksin ruutu, että se haluaa VHS ja peittää V2. Se, että mitä leffaa se haluaa. Ja se on ollut Markus Selin, joka nämä on tehnyt. Mitä tässä lukee? Mun kotelot. Mikä? Muovikotelot varmaan. Joo. Joo. Niin, eli mitä, niin, mitä taas... Joo. Näin. Käännä siitä vaan sivuille. Okei. Okay. Ja sitten on sama juttu, mutta Magnum Video. Joo. Operaatio Oppio. 26.9.83 on päivämäärä tässä. Eli voidaan ottaa ne. Nää on silloin jo julkaistu sitten. Joo, kyllä. Joo. Sitten siellä on, nää on jotain. Nää tuli kaikki tän kansion mukana, mutta nää on tää videovuokraamo, niin se
varmaan sitten myy noita uuden vuoden raketteja kanssa. Ne ei liity tähän, mutta... Onko tämä joku ilmoitus? Varmaan videovuokraamossa on ollut niin, näitä rakettikauppaa sitten. Samassa, kun tulee leffoja hakee uudeksi vuodeksi, niin on tuolla, raketit samassa. Vähän paukkuja samalla. Sitten on Star Video. Sitten siinä on taas Star Videon tilauslistoja. Joo. Ja mites näin? Niin, täällä on sitten täällä on sitten merkintöjä. Tää onko nahkahousuissa? Merkintöjä näistä ja sitten on plankkona ja kaikenlaista. Joo, ja siis noillahan on paljon kyllä titteleitä Star Videolla. Joo, niin on. Joo. Sitten, niin tässä siellä on sitten samanmoista, sinne on merkattu joitakin. Sitten on näitä tämmöisiä tekstejä. Joo, mä en tiedä mitä nämä on. Niin, että mikä tämä niinku tarkoitus on, että mikähän se voisi olla. Niin, koska näitä on aika paljon. Joo. Ja siinä on eri leffoista sitten. Joo. En tiedä mikä tarkoitus näillä on. Just. Näillä on sitten ollut. Salaiset riemut heinä kasassa. Siellä on tapahtunut. Jaa, no nyt päästään itse asiaan, tai asia meni vuokrahinnasto. Eli minimipäärä 20 ohjelmaa, lisänä olet saatavilla ohjelmasta 500 markkaa kappale. Eli vuokra-aika 2 vuotta, 706 markkaa per kasetti. Plus vuotuinen korko 13. Eli nämä on ollut ihan siis vuokraoikeuksia, hinnat on tässä, että nyt sitten henkilöt... Ja 83 vuoden, ja tämä on Lohjalla, missä Markus Selinillä ja Akke Selinillä oli videovuokraama. Eli tässä nyt saatte sitten pausata sitten, jos teitä kiinnostaa tilastoida tämmöistä niin kuin faktaa pöytä, että mitä ne on oikeasti maksanut. Nimenomaan. Nämä on sitä, tästä voi ainakin näkee sen, että nämä on taattua tavaraa, mitä tässä on, että että nämä on... Siis kun tämmöisiä niin kuin oikeastaan ei ole ollut niin kuin tiedossa kauheasti. Nämä on kumminkin liikesalaisuuksia ja tämän tämmöisiä, mitä... Siinä on Visa Mäkisen pilleriä ja niin joo, siellä on kovaa hintaa, 665, mutta voi joku, mikä lauantai onkin sitten vain 400 markkaa. Ja hei, kaikki esitysoikeudet, ravintola, hotellit, koti- ja näyteikkuna, messut. Eli siis tämä on saanut niin kuin, ilmeisesti joku niin kuin pistää hotelliinkin pyörittämään niin kuin johonkin. Nähtävästi joo. Ja ravintola, mä kyllä vaikea kuvitella, kuka haluaisi pistää, voi joku, mikä lauantai niin kuin ravintola pyörittämään. Mutta kai, sekin on ollut kyllä ihan hyvä. Kyllä. Ja sitten jatkuu vaan. Et nämä on mielenkiintoista niin kuin videohistoriaa nähdä tämmöiset tilaussopimukset ja tämmöiset niin kuin mitä nämä nyt sitten oikein onkaan, niin kuin hinnastoja ja muita. Joo. Koska ei näistä ole perkele ollut mitään tietoa koskaan. Niin. Ellei sä ole pyörittänyt itse videovuokraamaa. Ja siis tämmöistä tietoa, mikä on unohtunut, tiedätkö sä, yksinkertaisesti niin kuin aikojen saatossa. Että. Niin, nimenomaan. Mutta siinä just 80-luvun alusta, niin siinä on tarkkaa tietoa sitten. Että. Joo, ja tuolla on sitten, nyt alkaa Star Videon kannet, ja sitten sen jälkeen on Dollar Videosta, ja noista Karlista sitten omat... Mutta niin tässä on sitten kansi. Eli tässä on niin, sanoitko sä, että melkein kaikki Star Videon kanne? No täällä on, rupeanko mä... Mene siitä vaan, ei nyt niin, kaikki ei varmaan tarvitse katsoa, että... Ei, mutta niin... Lärätään ne siitä. Lärätään tälläin. Näkee. Ja sitten täällä on ne, mitä puuttuvat. Ei, niin näitä on...
laskettiin Emmin kanssa, niin oliko näitä joku 7 tai jotain sen verran niin tota, puuttuvia. Ja tota, eli tässä on, voi sanoa, että tässä on lähestulkoon kaikki Star Videon kannet. Meinaako pistää se, tämän kansion myyntiin? En mä kansion kyllä laita myyntiin, mutta tota, mun tekisi mieli kerätä nämä kaikki Star Videon tota, kannet tota, ensin ainakin itselle ja sitten tota, mä mietin, että mä tiedän, että Suomessa on muutama henkilö, joka kerää Star Videoa. Kyllä niitä on. Ja tota, niin en mä tiedä oikein. Mutta siis kyllä totta kai mun tekisi mieli tää kokoelma saada täyteen. Niin. Täyteen niin kun, mutta sitten taas toisaalta, kun mä en taas kerää näitä kansipapereita. Mulla on kansipapereita tuhansia. Niin, ja kun tämmönenkin, jotain näitä USA Drag Racing juttuja ja tämmösiä, siinä on taas pari puuttuvaa. Mutta täällä on semmoista niin kuin, kansipaperia, että mitä mä en ollut edes, vaikka mä oon aika paljon näitä ollut kumminkin yli 10 vuotta jo mukana VHS-toiminnassa, niin kuin tällainen, niin mä en ole koskaan nähnytkään tämmöisiä. Joo, mullekin ihan uusia kyllä tulee siellä. Et siis täällä on todella paljon niinku semmoista Newtovanessa tai mä en koskaan kuullutkaan tommosesta. Ja siis täällä on niin tuhoton määrä outoa kantta ja tota, en mä oikein tiedä, mitä näiden kanssa pitäisi tehdä, mutta kun on ne vaan hienoja perkele. Ja kun siis oikeasti kaikki on niin kuin aivan mintissä kunnossa. Ne, totta. Ja sitten se, että kun ne on Markus Selinilta tullut meikäläiselle, tai Akke Selinilta, mutta tota, kumminkin nämä on Markus Selinin niitä vanhoja. Niinpä. Siinä on niin siis suomalaista elokuvakulttuuria. Tässä on sitä. Sitten meillä tulee Dollar Video uutuus. Dollar Video on tota, tämä on siis tosi hyvä läpileikkaus tämmöiseen, niin yhden tämmöisen levittäjäklusterin tuotantoon. Ja näitä on tässä pari niin tota. Onko se tommonen? Tommonen jo. Vau, oi kun on hieno. Ui, vittu se, perkelee, saatana. Nyt on hieno. Tässä vissiin taitaa olla kaikki Star Video. Tai Dollar Video. Dollar Video, niin. Taitaa olla kaikki. Joo. Eli tuossa järjestyksen on tullut sitten ilmeisesti. Ilmeisesti joo. Pienet pahvallisuus tullut aika. Jees. Erittäin hieno. Laatua taalalla. Niin, taalalla. näitä on muutamia näitä esitteitä. Brochure. Siinä taas sitten Dollar Videon tilauslomake, ja se on Markus Selinin kanssa. Joo, eli 24 Dollar Video on sitten julkaistu ilmeisesti. Joo, nähtävästi joo, ja siinä on se, mitä Markus on tota, itselleen sitten. Ja edelleen, niin kuin, nämä on taas ollut VHS-beta ja V2000 saatavilla, että joo, tässäkin kyllä, tämä tyyppi niin ei ole mitään muuta halunnut kuin VHS. Joo, ja jos Dollar Videolta on tullut tämä, että tota, näitä on saatavilla, niin näitä kaikkia on ollut silloin myös varmaankin saatavilla. Mä olettaisin näin. Niin. Tai sitten voi olla sillä, että niin kuin ne on katsonut, että mitä tyypit tilaa ja sitten ottanut painoksen sen mukaan sitten. Niin, se voi olla joo. Niin. Se voi olla joo, kyllä. Joo. Oliko sitä päivämäärä? Ei taida. Ei taida. Mutta täällä on sitten, olikohan tässä, mennäänkö tämä värppä? Ei taida olla, mutta samanlainen. Ei just siinäkään. Siinä on tosiaan noin.
sitten... Joku kopio siitä. Joo, se on varmaan noita... Kopio, mutta päivämääriä. Päivämääriä ei nähty. Siitä on mulle hienosti selvinnyt se, että mitä aikaa me oikeastaan eletään. Joo, niin on. Ja sit meillä on... Siellä on dollarivideon hinnasta. No, niin. 790 kappale ollut, riippuen määrästä. 550 on ollut. Jos sä oot periaatteessa kaikki ottanut, niin ne on ollut 550 kappale markoissa. Mm-hmm. Okei. Okay. 20 pinnan alennosta, jos ottaa lisänauhan samasta leffasta. No niin, siinä sä kuulitte, jos menette, alkaa Star Video vuokraajaksi. Sitten on tota, ja tässä on nyt jännä. Niin. Näistä jokaisesta kannesta, niin tässä on esimerkiksi tämä ihan normaali kansi, mutta siellä on toisella puolella sitten näytekansi. Joo. Elikkä tämä on niinku, tämä on se, mikä varmaankin on siinä koteloissa ja näin, ja tämä on, se on sitten ikkunalle, ikkunalle tai sitten, miten näitä nyt sitten vuokraamossa. Niin, pidettiin. Hyllyn päällä tai jotain. Hyllyn päällä. Näissä on tosiaan. Niin. Ja tästä Emmanuellesta, niin tästä ei ollut muuta kuin toi näytekansi. Just. En tiedä mihin hävinnyt. Joku on ottanut pieni omaan käyttöön. Se voi olla, että se on Huussin seinällä. niin. Joo, mä lainaan tätä ja sitten. Ai niin, mä se hukku. Kuinka kummassa Emmanuel. Niin. Mutta niin tosiaan joo, näistä on kaikista tää normaali versio ja sitten on tuo näyte. Joo. Ja tässä oli vissiin kaikki 24 näistä. Joo. Muistaakseni oli kyllä joo. Ei nyt välttämättä toi sarja sitä kauhean kiinnostavia. No ei, dollarvideo ei koskaan niin ollut semmoinen niin keräilijöiden, mutta siinäkin on yksi, mitä en ole koskaan kyllä nähnyt. Joo. Dollarvideolla, joo. Niin kuin, mitä on itse pitänyt käsissä. Joo. Kaikkia näitä itse asiassa muita on. Joo. Mutta on just tommosia ehkä vähän niin kuin, tehkö, siis se on ihan siisti sarja sinänsä, että se joo, on, tuolla ne on samannäköiset, mutta tuolla on joku tosi cheesy toi dollarvideo tällään, mutta niin kuin, ei nyt mitään siis sillä ihan must. Ei, se on leffoja niin oikeastaan semmoisia hyviä kulttia tai semmoisia niin leffoja. Niin, tuommoisia ihan nobody-filmejä. Joo, niin on. Suurimmaksi osaksi. Ja mikäs siinä? Sitten nyt lähdetään sitten siihen Karli-videoon. Perkele sentään, nyt alkaa kuumottaa. Nyt alkaa kuumottaa. Niin, otetaan siitä se rohkaisuryypite. Rohkaisut. Eli tässä on meillä, tässäkin on varmaan kaikki kyrlyyn niin. Ei ole kaikki. Ei ole kaikki. Ei ole kaikki, mutta siinä on, ei sitten montaa puutu, mutta ei ole ihan kaikki. Joo. Ja mutta siellä tosiaan niin on... Tämä meitä kiinnostaa, tämä mysteerinen Tämä täällä, ja se mulla ei ole tullut selväksi vielä se. Mun täytyy varmaan Akelta kysyä sitä, että minkä takia sitä ei ole ruksattu tuohon. Johtuuko se siitä, että siihen ei ole löytynyt kasettia? Niin. Vai mikä siinä on syynä? Joo. Koska täällä on kumminkin Bestia esimerkiksi, niin siinäkään ei ole ruksia. Ja sen kansi on kyllä täällä. Et mä en tiedä. Et mua nyt kiinnostaa se, että mä yritän saada selville kavereilta, että ilmoitahan sitten, kun tiedät. Kyllä aivan varmasti saatte kuulla siitä taas. No niin, hyvä tietää. Mutta avaapa siitä. Lähdetäänkö me lärään näitä? Siinä on. Niin. Jasonin markkinalla rahastava vilmi, millä ei kyllä Friday ton kanssa mitään tekemistä. Mutta... No ei. Ja. Hyvä leffa siis sillain, mutta mullakin on muutama. Joo. Mennyt. En ole nähnyt. Mahtoja voittaa. Tässä on monia, mitä moni on kysellyt tuolla VHS-palstalla, mitä säkin pyörität ja näitä, niin
Tässä on muutamia semmoisia kyllä, että joo. Karli on aika suosittu semmoinen siis... keräilykohde. Mä luulen, että se varmaan johtuu ehkä siitä, kun se on niinku Visamäkisen puoli. Joo, ja se on niin mystinen. Niin, niin jotenkin kummallinen. Ei tiedä, mitä sieltä oikein löytyy. Niin, ja sitten niinku kummallista niinku ihme paskaa, niinku vaikka just niinku rituaalimurhat ja toi niinku perjantai 13. päivä Orpo, niinku tämmöistä kummallisia. Ja sitten nämä takakansitekstit on monesti tosi tyhmiä. Niin, ja sitten no, se, että niinku, mitä helvetiä, tässä lukee kurly, tässä lukee kurly ja tässä lukee kyrly täällä tekstissä. Joo. Eikö se ole niinku tiennyt, että mikä oma firman nimi on? Mä veikkaan, että Visamäkin, kun se on tehnyt näitä tai jotain, niin se on ollut aika pöllyissä. Että... Voi olla. Mutta, tai missä on ollut, mutta, niin. Mutta niin mun pitäisi, mä joku kerta lähden vaikka Selinin kanssa saunomaan saatana, niin mä kaivan esille vähän niin, että mistä asioita, että mikä on homman nimi. Niin, niin. Juottaa se humalaa helvetti. Niin kyllä sieltä varmaan jotain löytyy. Pako naisvankilasta. Joo, muuten jos Akke sattuu joskus katsoa tän, niin terveisiä vaan Akelle. No niin. Ja Markukselle myös. No niin, jos nämä veijärit on siellä, niin siinä kuulitte. Hmm. Niin mut siis Maniac. Tässä näitä on. Maniac. Ei ole mikään, mutta nyt sitten nyt sieltä voisi tulla jotain aikas hyvää. No niin. Sanotaan niin kuin... Katsotaan sitten, mitä sulla on. Se, ei se ollutkaan juuri joo, se. Joo, ihan paska. No, kaikki on nähnyt. Kaikki on nähnyt. Ei tämä roski oikeasti tämä kansio, ei tässä ole mitään joo, kiinni. Joo, saa tästä kyllä pois. Ei mä koko kansio. Joo. No ei mennä, kato. Pidetään jännitystä yllä vähän se, mutta ei saatana nyt. Oi. Hei. Selitäpä ennen kuin näytetään toi. Niin kun sä selitit tuossa aikaisemmin tätä, kun mä, ennen kuin alettiin kuvaa, että kun sä et oikein tiennyt mitä täällä on ja sit sä aloit, niin kun, olitte tulossa matkalla. Joo, me tultiin Seliniltä, me oltiin Selinillä kylässä ja sitten käytiin siellä Selinin leffateatterissa ja missä Selini antoi sitten nämä mulle ja sitten mä olin matkalla, kun me mietittiin tuossa Emmin kanssa, niin tultiin sieltä pois, niin sitten mä mietin, että perkele, että siellä on Karlin kannet ja kun Selin sanoi mulle, että siellä pitäisi olla niinku lähestulkoon hyvä määrä niitä kansia, niin mä olin, että no jos siellä on niitä alkuperäisiä kansia justiin, mitkä on niinku sieltä satana ihan vanhoilta ajoilta, niin jos siellä on semmoinen kansi kuin peto. Ja mä sanoin Emmille siinä matkalla, että jos siellä on pedon kansi, niin mä tulen pomppimaan riemusta. No niin, ja sitten? Ja no me tultiin kotiin, purettiin lastit kaikki autosta, kaikki tavarat, kasetit ja kaikki nämä. Ja tultiin sitten tänne ja avattiin tämä kansi ja ruvettiin katsomaan tämä Star-videon kansia ja siellä oli vaikka mitä sitten hyvää, tai siis melkein kaikki noin. Sitten päästiin tuohon viimeisen Karli-osuuteen ja jumalauta, kun mä vetäsin tuon auki ja mä katsoin, että siellä on kylmäverinen peto, niin meni semmoiset kylmät väreet, että siis eihän ihmiset ole tätä helvetti koskaan nähnyt. Oi. Voitko imitoida sen, mitä sä teit silloin? Ei, siis ei se on K-18. Mutta joo, siinä se nyt on. Elikäs vähän taustaa on siitä, että siis tätähän on videoharrastajat arvuutellut vuosikaudet, koska tää noin 20 vuotta ainakin. Ainakin, siis niinku varmaan 40 vuotta. Niin, se on siellä satanan Pekka ja Pätkä, vai mikä se on se joo, joku kyllä. Jakso, missä ne on videovuokraamossa. Elitistipalstalla on niin. 2000-luvun alusta asti Jani ja monet nämä ihan semmoiset ihmiset, jotka oikeasti on tämän harrastuksen alkualoittelijoita ja tehnyt lehtiä ja kaikkea. Janille terveisiä. Niin... Aivan mahtavaa, niin miksei tätä ole löytynyt? Miksei sitä ole löytynyt? Siis ilmeisesti tätä ei ole oikeasti julkaistu ikinä. Tästä on vaan tämä mä kansi. Vähän veikkaan. Mutta tämä on hämmästyttävää, että vasta nyt kansi löydetään ja siitä tulee Lukalle iso videoarkeologin Indiana Jones-palkinto siellä, niin kuin nyt upload.
Ja tota noin, niin, siis tää on ollut tosiaan mysteeri siis sitä, että kun se näkyy, se kylki näkyy siinä videolla. Joo, että Klaus Kinski, kylmäverinen peto. Niin tota niin. Mutta siinä se nyt sitten on. Ja tämähän on tällä hetkellä myynnissä Huutonetissä. Ja sehän ei mikään ihan halpa ole. Että tota noin, niin 510 on tällä hetkellä hinta. Että. Joo, mä laitoin siellä, mä kyselin vähän noilta semmoisilta miehiltä, jotka tota, on paljon tekemisissä tämän VHS. Alkaa nyt sinäkin olet koskenut sitä. Mutta et ole vielä ilman muovia. Niin, se pitää olla kortsu päällä, tiedätkö, niin, ettei niin, saastutti. Niin kysyin, että tota, mikä nyt olisi järkevin, tai mitä ton kanssa olisi järkevin tehdä yleensäkin. Niin. Että mitä mä teen ton paperin kanssa. Niin mulle muutamat henkilöt sitten sanoi, että tota, jos laitat myyntiin, niin laita semmoinen summa, että ei vituta. No, vituttaa. Ja sittenhän Palastalla esimerkiksi on käyty sitä keskustelua, niin mä sitten ajattelin, että mua ei, sanotaan mä laitoin 500 euroa tuohon lähtöhinnaksi, mutta se, että mä oon pettynyt, jos toi 500 euroa menee. Mutta koska on, siis toi on niin harvinaisuus. Mm. Ei Suomen VHS-historiassa ole tämmöistä harvinaisuutta. Vaikkakin tää on pelkkä kansipaperi, mutta se, että sä et varmaan tuommoista troni myytiin 1800 euroon. Siinä oli kasetti kyllä ja tällainen, mutta se, että niitä tiedettävästi on muitakin. Mm. Tätä ei ole tiedettävästi. Tätä ei tiedettävästi ole mitään muuta kuin tämä ainoa kappale. Ja, mutta sehän on nyt tällä hetkellä, kun me nauhoitetaan tätä, menossa 510 euroa hintaan. Tota noin, niin, luuletko, että se vielä siitä nousee? Kyllä mulla on tullut viestiä ihan ulkomailta lähtien, että tota, sit ollaan kiinnostuneita. Mutta niin, tota, sä täytyy nyt katsoa, että kyllä Klaus Kinski meinaa myy kuin häkä. Se, ympäri maailma. Suuri hiljaisuus, mikä tällä hetkelläkin on myytävänä tuolla, niin Huutonetissä, ei mulla kylläkään, mutta jollain toisella, niin Klaus Kinski on kyllä, se on persoonallinen näyttelijä. Joo, kyllä. Ja tällainen. Mutta on toi on kyllä siis semmoinen, että en mä voi sanoa kuvalla, miltä se tuntui, kun mä löysin tuon, koska eihän tuommoista olisi pitänyt olla olemassakaan. Mm. Eli joo, elämä parhaimpia hetkiä. No kyllä, toi oli vähän niin kuin Neitsyt Marian nähnyt. Ai, se on hyvä. Ja sitten tässä oli tämä pankkiry. Tämäkin on vähän ehkä semmoinen, onko tätä näkynyt niin, mutta siis tiedätkö? Joo, ei varmaan, ei varmaan hirveästi. Sitten oli tota, no, tää on yleinen. Toi on yleinen. Se on kans jossain määrin. Ja mutta tämä villimorsian, niin tota, Ei ole mulla ainakaan tietoa tästä. Tota mä en oo koskaan pitänyt kyllä ainakaan käsissäni. Pistäkää hei kommenttia, jos tämä on mullekin vähän outo tapaus, että tota, niin, onko tämä julkaistu oikeasti vai onko tämä samanlainen kuin kylmäverinen peto, niin samanlainen keissi. Jos jollain on tämä nuori villimorsia, niin kertokaa että se olisi ihan kiva kyllä tietää. Mutta siinäkö ne oli sitten se kansion antimet sitten? No eihän mulla nyt muuta. Joo, mutta siis helvetin mahtava setti kyllä täytyy sanoa ja onnittelut siitä, että nyt tärppäs kyllä hyvän apajan ja toi sitten tosiaan, niin katsotaan mihin se menee sitten, että niin poispäin. Noni, hei, siinä oli kans siis kaiken näköistä niinku saakeli videoarkeologiaa, niinku siis vittu, taas ollaan vähän viisaampia perkä. No nimenomaan. Nähty semmoista, mitä ei ole aikaisemmin nähty. Tilauslomakkeita vanhoja. Hintoja. Ja hintoja, kansia, mitä se on aikaisemmin aikoinaan maksanut niille vuokramun pitäjille ja tuota kaikkea. Mutta siis täytyy sanoa, että Luka, te olette aikamoinen mies ja hei myös. Hänelle iso kiittäminen. Iso kiitos. Täytyy myöntää, että
Onnenkalu. Niin, onnenkalu ja siis myöskin se, että niinku te olette tehnyt tämmöisiä videolöytöjä. Niinku tässä se niinku ainoa tämmönen, tai siis se kaivaa niinku näitä isoja potteja ja viitsii tehdä tämmöistä. Se on mielestäni kyllä niinku erittäin maljan arvoinen kyllä. Joo, niinku suoritus. On. Ja hei, sunhan tota huutonetti, mikä se sun nimi olikaan siellä huutonetti? No meillä on nyt niin tota Emmin puolella, niin se on Ajorai, niin. Eiku Ajoroi. Ajorai. Mikä? Ajorai. Ajorai, no mä pistän tekstin. helpompi. Niin. Mutta siis sieltä saa varmaankin niin. Osaa näistä, voi kysyä, tai siis niin kuin on myynnissä. Joo. Varmaan koko ajan tulee. Koko ajan tulee myyntiin, että esimerkiksi niin tota, mä menen nyt yli huomenna, niin hakemaan 700 kasettia. Taas vähän lisää ja sitten mulle on muutamista muusta paikoista tulee yhteensä joku 500 kasettia. Oi ja siellä on ihan, voin sanoa, että tulossa hyvää herkkua kyllä. Hei, niin mitä kannattaa vähän seurata. Kannattaa todellakin. Mutta mä laitan sen vehospalstalle. Joo. Kyllä. Joo. Mut tota, niin kuin mitä te luulette katsojat, kannattaisiko meidän sitten kun tulee lisää kasettia, niin pitäisikö meidän tehdä oikein live-lähetys sitten? Kun tää oli tänä, nyt on arki-ilta, niin tää on vähän tämmönen, että tää ei oo ehkä live-lähetys, mutta voitais tehdä niin, joku. Niin ja sitten näkis sen, että mihin hintaan tää on mennyt. Todellakin. Maakaalta, siinä meinaan niin kuin ohjelmistoa kyllä varmaan on tulossa. Mm. Joo, siis kyllä uutta. Niin. Kaikkea on meille tulossa. Niin. Eli muista pistää sinne tykkästä ja kommenttia, jos tuli jotain kommentoitavaa kysyttävää tällä. Ja kuten aina, niin muistahan tilata kanava ja tota. Olla terveinä ja viettää hyvää loppupäivää. Tämä on aina asetelma. Mitä vittua tuommoinen maksaa? Joku 150 pientä. Pysykö autolla tullut? En mä tiedä, mut sitten on myöskin tota käsikraatti. Ai, kaikkea ne keksi.